Me heittää Boucher aivan tarpeekseen laukaus kohti maalia. Ilveksen kannalta tällä kertaa suuntaudu, mutta koko ajan lähemmäs kotijoukkue pääsee. Nyt linjan taakse painaa Bouchara. Boucheralla vastassa siellä Ruuskanen. Boucher haastaa keskustassa Lehtonen ja siinä se avausmaali nähdään. Kutakuinkin samaan aikaan kaikilla kolmella paikkakunnalla on kotijoukkueet mennyt 1-0 johtoon ja niin käy täällä Kaupissakin. Se on Ilveksen numero 8 Rasmus Lehtonen Badrin Boucheran esityöstä. Helppo työ siitä muutaman metrin etäisyydeltä siirtää pallo vasemmalla jalalla maaliin. Kotijoukkue Ilves johtaa siinä Rasisen nostolinjan taakse. Siellä Ruuskanen, Ruuskasella vastassa Vikkelä Bouchara. Bouchar lähtee haastamaan. Hyvin näkee siitä Lehtosen juoksun. Pelaa kahden kaapapuolustajan välistä pallon siihen avopaikkaan. Lehtosella helppo työ tehdä ottelun avausmaali. Täysin ansaittu johto kotijoukkue Beckman kulmaa antamassa. Oikean jalan toimitus etualueelle. Siinä on ainoastaan keltapaitoja. Kakkospallossa Nurmi taka-alueelle. Ja siellä on tasoitusmaali. Paitsiolippu ei nouse. Erotuomari näyttää kohti keskiympyrää. Se on Kaapo Toppari nähdäkseni numero 15 Vili Ruuskanen, joka puskee vieraat 1-1 tasoihin. Montaa minuuttia Ilveksen johto vanhene, kun Kaapo tasoihin tulee. Ja juuri mitä sanoin, että vaikka Kaapo on hädintuskin tässä ottelussa ollut mukana toistaiseksi, niin sieltä varkain tasoitus tulee. Tämä on ei täysin epätyypillistä Ilves kakkosen otteluissa. Siinä kulman Ilves vie 100-0, mutta nosto, Nurmen nosto. Ilves ei ehdi nostaa linjaansa tarpeeksi ajoissa. Sinne jää Kaapo pelaaja vapaaksi, pystyy puskeen pallon yli Eetu Huhtasen. 1-1 tasatilanteessa ollaan 25 minuutin jälkeen. Etualueelle Lähteenmäki yrittää jatkaa. Pallo takaisin Moisiolle. Moisio keskustassa, päineen välissä Miftari, Valli, Bouchara! Ja se on Ilveksen 2-1 johto-osuma. Hieno jatko siinä Elias Vallilta päällä. Ilves hyökkää ja Badredin Boucheralle. Ja tältä varma viimeistely lähietäisyydeltä ensimmäisellä kosketuksella. Ilves menee johtoon 38 minuutilla. Muutama minuutti vielä ensimmäistä jaksoa jäljellä. Siinä kulmapotku jää etualueelle kaapapuolustajan, että Moisio pääsee antaa uuden pallon. Se tulee sitten kohti keskustaa. Miftarin päästä pallo taka-alueelle. Valli pukkaa pallon eteenpäin ja ensimmäisellä kosketukselta vaistomainen viimeistely Badrin Boucheralta. Siinä vielä pallo toisen kerran verkkoon. Se varmasti merkitsi paljon nuorelle Ilves-hyökkäjälle. Saman tien kuitenkin Ilveksen johto-osuman jälkeen Kaapo sai hyökkäyksen sinne Ilveksen boksiin, eli juuri nämä maalin jälkeiset minuutit on Ilveksellä ratkaisevia. Moisio on murtautumassa sinne Kaapon boksiin, mutta vastaan tulee Demiri. Demiri puolustaa kovaotteisesti. Ei rikettä kuitenkaan siinä. Tällä kertaa Kyllönen lähtee haastamaan siinä kohti keskustaa. Kyllönen pääsee siinä paristakin kaapopelaista ohi. Lehtonen löytää Rasisen. Ja Rasinen tekee 3-1 maalin. Se on äärimmäisen hienoa jalkapalloa kotijoukkue Ilves kakkoselta. Siellä kapteeni Rasinen laitapuolustajana tulee painottamalta puolelta boksiin. Lehtosen ilmiömäinen syöttö. Siinä jälleen tämmöinen salattu läpisyöttö, murtava syöttö rangaistusalueelle Rasmus Lehtoselta. Siitä saa tällä kertaa nauttia Ilves-kapteeni Lauri Rasinen viimeistely etukulmasta ja Ilves 3-1 johdossa. Kyllösen kuljetus ja haasto on mainio. Siinä kaksi kaapopelaajaa törmäilee keskenään. Lehtosen syöttö siitä Backman ja Wikströmin välistä. Rasiselta hieno juoksu ja viimeistely etukulmasta ohi Valosen. Valonen siellä voimattomana makaa maassa. Tehnyt useita mainioita torjuntoja tällä jaksolla, mutta siitä huolimatta on joutunut pallon poimiin omasta verkostaan jo 3 otteeseen puolta. Mutta hieman hätästä on Ilveksen tekeminen pallollisena tällä hetkellä. Se tiedostetaan myös Ilveksen vaihtopenkillä. Valmennuskaksikko Priha ja Lahtinen pientä palautetta asiasta antovatkin. Hasa, hyvä levitys Ruutille. Ruut pystyy pelaamaan Boucheralle. Bouchara boksissa haastaa Kyleni. Bouchara viimeistelee tyylikkäästi. Ilves 4-1, Badrin Bouchara toinen osuma tänään. Siihen päälle vielä maalisyöttö, niin voidaan todeta, että nuorelle Ilves-hyökkäjälle äärimmäisen tuottelias ilta puhde. 3 maalin johto, lukemat 4-1, ja tämä ottelu tuloksen puolesta alkaa olla aika lailla tässä.
Ruutilta hyvä ulkosyrjätiputus siihen Busheralle, mainio harhautus siinä Kylen epätasapainoon ja siitä viimeistely varmasti alanurkkaa ohi Valosen. Kliinistä taitavaa tekemistä Ilves numero 21 Badrin Badu Busheralta. Ei pysty Salminen palloa siinä säilyttämään. Hyvä seinä Kyllöseltä ja Jukkolalta. Kyllönen rynnistää läpi ajoon. Bushara tulee siinä vieressä ja Bushara viimeistelee hattutemppunsa. Epäitsekästä pelaamista siinä Leo Kyllöselle. Ilveksen tähti kaksikko kenties tästä ottelusta. Kyllönen ja Bushara toimittaa jälleen kerran Busharalle. Ottelupallo kotiin, hattutemppu ja Ilveksen 5-1 johto on tosiasia. Hieno seinäpeli siinä puolenkentän tuntumassa Kyllöseltä ja Jukkolalta. Kyllönen ottaa hienon ensimmäisen kosketuksen vauhtiin, pääsee murtautuu ja malttaa vielä pelata poikittain. Viereen ohi maalivahti Joni Valosen ja Busharalle. Helppo työ työntää palloon tyhjään maaliin. Ilves tekee samalla myös viimeiset vaihtonsa. 10 minuuttia ottelua vielä jäljellä. Siri Aakko ehtii palloon ennen Miftaria. Valli pelaa vire Danishille. Rasinen. Parhi edelleen pallon kanssa. Pelaa viereen. Ja sieltä tulee 6-1 maali. Sen tekee vaihtopelaaja Arturi Ruut. Ilves nautiskelee. Ja sinne toi ottelun loppulukemat. Useampaa minuuttia tässä tuskin enää nähdään, kun lisäajan puolella jo ollaan. Vaihdosta kentälle tullut Tomas Varhi alustamassa maalia. Pelaa siinä viereen Arturi Ruutin läpi Ruutilta varma viimeistely taka-alan nurkkaan. Mainioita torjuntoja ottelussa tehnyt Kaapo maalivahti Joni Valonen joutuu jälleen kerran antautumaan. Ilman Valosta lukemat voisi olla myös huomattavasti rumemmat.